Hello, my boys and girls! Tässä, jos satutte näkemään tämä Player Search Service, oliko se? Eikö Systems? Tässä on tämä mikään Super Training Mode. Mä vähän sillä väli käytin näitä vähän levelityn. Niin kuin levelitin vähän, nappasin uuden Pokemoninkin, kuten saatatte huomata. Ja sitten, tein nyt näitä, vähän EV-treenasin näitä Pokemoneita. Nyt kun tästä vaan tuon sais. Lihaksikas lintu tulee tästä näin. Kuten levelleistä saattaa näkyä, kymppileveliset Zigzagoonin mulla on vain yhdestä syystä, ja se on siksi, koska sillä on pikku. Joten lähdetäänpäs nyt taas jatkamaan. Tehdäänpä pikaleikkaus taas sinne, missä ollaan. No niin, jatketaanpas tästä nyt taas. Nyt vaan mennään mettä. Hei, mennään yhdessä! Ai että kun on hyvä musiikki tuossa me tässä. Handshake! Oi ei, se on ruohotyyppi! No niin. Antidote sieltä löytyy. Tähänpä sillä, että aina jos tulee tommonen hyödytön encounteri, niin mä leikkaan aina eteenpäin. Voi pers! Okei, leikkaus. Juostaapas vähän eteenpäin. A battle. Ai, että pakko sanoa, että tämä on mielenkiintoisin tilanne tästä kuin tuo. Paralaisia, okei. Niin kuin tää, että juostessa nuo hahmot liikkuu ja puhuu ja kaikkea tolle. Scatterbug! Joey! Oi ei, se on Scatterbug ja minä mustaposki roksas homo lähti täältä liikkeelle. Fletchling. Lintu vastaa lintu. Oho! No niin, positiivisena pitävät yltä. Oh, ei tule enkoltari, huhhuh. No nyt tuli. No voi helvetti! Do you have any balls? Yes, I do. 2 balls. Are in for a shock! Älä sano, että tuolla on joku Pikachu. Viiv! Sillähän se olikin, Pikachu! Kuulepa tämä... Sä vesityypin liike pitää sun HP nopeampaa alas uskottaa.
All right. Iip! Näkyy ilmeistäkin. Hänkin oli shokissa. Last lise. Onpas tämä bubble kyllä näppä. Ah, nopeutta vaan päätit sitten lisää. Etpä kauan. Mun varmaan pitäisi vaihtaa pokeilla. Tallennetaan. I really want to catch a Pikachu. No, minä en välttämättä niinkään. Ai, yes. Niin tuo Tierno, joka tykkää tanssimisesta. Seikkailun sääntöjä. Mehän tarvittaisiin säännöistä tietää, kun mä tiedän ne. Vai mitä, R-homo? Hei, siellä on pikkulapsi, jolla on Charizard kyydissä. Katoppa Cutter. Hei, Pulu, se on ruoka-aika. Asurin. Hieno tail whip, kun se aktuaalinen häntä ei edes heilu. Mommit on pittu polait! Tässä taisi olla Ella-niminen traineri. Yes, tää oli kyllä aika hauska tilanne. Niin, Master Yi se sanoikin, että ootappa vaan se tulee piekseen mun tiimisi. En oikein tiedä, koska tää ei oo DS:llä pelattu tää runi, ikävä kyllä. Tää on pelattu emulaattorilla. Koska millään muuten mä olisin saanut kohtuulliseen laadukasta videot. Mä en pääse puskan läpi, koska ei oo kut.
Hei, mä oon Pokemon Adair Study. Wanna join us? Kyllä, mitä haluat kysyä? Pittu! Ai sinäkin, saatana Sinnoh! Alueen Pokeoni, tule vastaan. Enpä malta odottaa, kunnes Exposure tulee matka. Sillä sitten vasta lähteekin levelitys. No se meni sopivasti. No, joo. Raiton ja sinä ja sinun Pancakes. Sieltä vähän gustia naa. Ensimmäinen super-effektinen tilanne. Pansier, jo täällä on just ne kaikki apiidat. Ah! Ne se haittaa, mä käytänkin gustia. Ja nyt tulee Panpour. Ja sekin meni näppärästi yhdellä. That move. Ja kyllä, Gust on kyllä aika näppärä. Älä kerro mulle, kuinka näytetään Pokemon Centeriä. Kyllä minä tiedän. Hei homo, kyllä mä tiin. Plim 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 plim, pakko rakastaa tuota, miten nopea se on. Koukipallo. Aamulla ei täällä riittäis rahaa katoa. Oho. Entä mitäs tällä on? Perus hyödytöntä paskaa. Voi ei, erilaisia hakkoja. Ai, että pitäisikö ostaa tommonen hatto? Ei, kun tästä. Mistä tuo ormi? Nonni! Perse! Kuulta, kela pallosta. Kosmetiikkeja vaihdettu, lol. Ei täällä olla mitään erikoista.
kannattaa kurkata ihan läpi noita, jos siellä onkin jotakin. Rinka, hei! Sinä ja sun zigzagu! Ai, täällä on jo vähän leveli. Noni, sinne meni. Level up tuli. Nyt saadaan rullas luistismet. What? Miksei niitä voi käydä? Joo joo, mut miten mä käytän? No nyt ne on päällä! Rising Star. Tulen tehoa on heikennetty. Sääli kun en käytä tuli-iskuja juuri. Little Leo. Oho. Alright! Tienataanpa vähän sitä extra expaa, kun kertaa tilaisuus. Minäpä for lulz käytän nyt vähän rogueita. Neljä. Sama teho. Critical hit.
Loic! Hei, sehän on real. Ja gust. Me gust. Melkein level. Hei, Bunnelby. McKinsey. Tagle, ai ai. Nyt olisi ehkä sopiva hetki vaihtaa. Agility, nopeutta. Taas lisää nopeutta, vaikka sulla olisi ollut tilaisuus. All right. And just showing off. Elsa. You're just showing off to let it go, vai mitä? Tää ei välttämättä ollut fiksuin liike. Oho. Kyllä se sitten tehos vähän. No niin. Uff. Niin, tuolla olisi Victory Roadio. Super Potion, thank you! Joten asia on sitten niin. Joo, kun tämä oli sanomassa. Asia on sitten niin, että jatketaanpas seikkailua seuraavalla kerralla. Seuraavaksi haastetaan Gymi.
se oli siis heippa!